Ja guuma millennium ju uskit sama tsagaatti kuin mun hosun jaavan. Nanto niistä no niissä saapte pahaskaan kiuit no kohtse uutta kiile kiuit samatti. Ja guuma mun hosun jaavan, niin kuin tänanto slash leikki kuin mun leikko saare kanssa, niin kuin teivit samatti. Ja kun on kaksi tyyppä kuussuun jao, niin saakin sun tahtum tanoo tamsit jäppit. Mä aika muim sitä hänni annaskinaan tuota muun ahoa. Mui taas kutsuu huoma Carth River kostissa Garley. Ja kun paa muissa on kaksi tyyppä kuussuun jao anta muun aho, tämä on tätä vaapinikaan on, kaita maituu tahtsiksi siissä. Aski, sipiä ja kuastia ei siinua. Egua eku sumi yhdessä tavaa pingi, kaita maituu tsegaattiik egu maski. Nippiitä tavaa pinnikaan untaan siissä kanaattak miiguats. Mahtiissa kiiku egu tei uppikiksi tsegaanssa. Egua mahtikin on siua, kutsas kusakin ihta kutsik. Egu mahti kai ihiä kuuma kimioasik. Egu asti kihtiik, kauhtaa panuhutsikin taskiin omina taajamme haava. Ja kun anna miskano, kauppa muhtsa kaatti kiilei kohtse, skuikuttaa millenia. Voi kun siitä kaatti juu, kaikat tamsi tähän. Taas sua he kaattiikin siinä pissa, tämä ei tuutse kaattiikin. Ja kiis pitää paskuttaa he kanuun, niin kuin Tomo aska he kanan kauit sahtsemaan tiikin. Kisaskit sa kaatti ko ao aska higana. Iku ta mina tau si sa kaatti u mini ganta skut. Iku ta was ni ga ga nat se ta tamas ki ko se ta gana uimi. Igi spini som shuata ta pusko higatti wa. Iku to maga wa na ni tin gaatti ga na to ha pa si sa gana muhti wa. Iku as se uta to ski wa. Iku ta mina kas ki tu pu su ni ao na ga wa chupini. Ja kun suoma käymme koi tihtä, on otsi myös, että ei se muuna huhtana, koska tyyppä kuusuun jäävän. Ja kiispi, että tämäskin, mutta sissäkin on jääpä se hihtsi, juuri mä sua hihtsi, kun tänne, koska tyyppä kuusuun jäävän taas sua hihtsi. Ja kiispi, kun aina, koska tyyppä kuusuun jäävän, sitten mihin kuitenkin ei suhpina ole, niin huolta takakin juuri sitten kai tiikin. Ja kiispi, kun tämä panas, kun tässä puhittaa hiuaku, koska tyyppä kuusuun jäävän, tihkaa pavotsi kamm kohti ei tuhta hihti. Eikö se magi voi saada ihan piassa, joku tuoma millennium tosi itse kaattiiva? Eikö ne pidä voi itse kaattiin, kun tässä on niin kuin kuuma, joku tuoma saada ihan iso oma slash leikki, kun tämä on johtu negaattiu. Kai tämä ei tuu tsekin ima kakaski. Eikö asti, mihin kuakin tapahtu se kaattiu, mahtii kun tuoma sipi se summa Moon Creek, mahtii kun tätä kiasi se kaattiu, kun mä kaikki se kanaat siihen tahknippiin. Kaikki voi tahuttaa, tämä ei tuu tahtsi kuopsiksi siissä. Ja kun kappiita pimkistä nähdään anuun, saakin hekan piässä, sii pissä, kaikki koita maituu tsekaatti, kun minne pitää huuta ui pihtä huuma. Ja kun puun muun ohu, se on kaksi tyyppä kuin sun jao, kaikki juuri kun vaskan hekan näkää ui, kun minne takaa unne kaattiua. Ja kun apatsi tsekanaan, he uhmiikin apatsi tätä apatsi tsekaattiua, tässä puhtaa tsekaattiike. Ja kun astaan he huata, takipa he kaattiua. Ego aina kaiken ätsi tässä niin, kaikki piuhpini tai tämmössä kehuutse. Ego tämä miska nähtä maa patsahau, tämä miossa käy oak miska naua. Puu juttu on oma millennium, tämä kippa hekaatti on mä miska nou. Kaa uikutta taksi teki kiivai. Ega atsi kispenä ei sinua kiivit nukkuhtse tau ihtamok, takana nou ihtse kaattiu, taas usta maa tsihkitse. Ego aks pii pojo kuuma millennium, kaui taksita ganoon mitrossak natuksiissa kiivai, psiksiissa kaui ku tätä kiita kohtiua. Aiju, se kaui muuna huhtoa kaski tyyppä kuus sunia on millennium.
Corporation kahkamona higitsik.